ja tervetuloa kaikille tasapuolisesti nyt tänne liikkuvan varhaiskasvatuksen, liikkuvan koulun ja liikkuvan opiskelun yhdessä järjestettyyn webinaariin. Sillä lailla ollaan tosi mielenkiintoisen asian äärellä tänään, että mitä tämä liikkumista ja liikunnallista elämäntapaa tai mitkä ne toimenpiteet ja minkälainen se maailma on tulevaisuudessa. Ja meillä on nyt onni ollut saada tänne tänään puhujaksi siitä, että mitä se liikunnallisen elämäntavan edistäminen voisi olla vuonna 2035 tai 2030. Me ei vielä osata tulevaisuuteen ennustaa luonnollisesti, että missä vaiheessa mitäkin tapahtuu, mutta Ilkka Halava, tervetuloa ja hieno homma, että pääsit mukaan nyt kertomaan tästä. Ilkka voi sitten varmaan itse vielä avata omaa taustansa ja näin poispäin tähän alkuun. Sen verran sanon omalta osaltani vielä tässä, että tämä nauhoitetaan tämä lähetys. Noin 45 minuuttia on tämä Ilkka-osuus, jonka jälkeen me aukaistaan mahdollisuudet siihen, että voitte kysyä ja kommentoida tai antaa omaa näkemystä. Siinä vaiheessa sitten nämä mikrofonit mahdollistetaan, että sinne pääsee sitten kuka tahansa. Mutta tässä vaiheessa loista homma Ilkka, että olet matkassa ja tervetuloa ja estraadi on sinun. Loistavaa, kiitos Pekka ja oikein hyvää iltapäivää. Olen itsekin odottanut tätä webinaaria innolla ja tietysti kauan, koska teema on äärimmäisen kiinnostava ja jollakin tavalla kun meidän niin kuin meneillä olevat vuosikymmenet, niin me eletään nyt just muutamien asioiden suhteen hyvinkin myrskyn silmässä ja kyllä siis liikunnallisen elämäntyylin valinnat, elämäntavan valinnat on niistä siellä niin kuin ihan tärkeimpien joukossa. Taustastani se vetää, että mä olen yksi Suomen noin 10 seniorifuturistista ja teen todella paljon töitä työyhteisöjen kanssa, valmennan yrityksiä, työyhteisöitä, 1600 työyhteisöä nyt takana, 35 vuotta. Mä olen myöskin maajoukkuevalmentaja ja mulla on siis toinen ammattitutkinto nimenomaan urheiluvalmentamisesta, jolloin näkökulmat siitä, että miten sosiokulttuurisen tutkimuksen näkökulmasta, joka on siis mun leipälaji tulevaisuuden tutkimuksen saralla, miten nämä kaksi yhdistyessä saattaa tuottaa näkemyksellistä, niin tällä taustalla olen rakentanut tämän webinaarin sisällöt. Ja työjärjestysmielessä sanon vielä, että mä jään siitä tuossa keskustelemaan vielä sitten tämän tilaisuuden päätteeksi, jos kysymyksiä riittää tosi paljon. Mutta jos lähdetään ennakoinnista ensin, niin ennakointi meille monelle on vain strategiaprosessin yksi osa siellä niin kuin alkupäässä strategiaprosessia, mutta täytyy niin kuin aidosti ymmärtää, että ennakointi on itse asiassa mielenterveyden perusta. Meidän aivokuori, sen primääritehtävä on ennakointi. Ja aivokuori käyttää siis täsmälleen kaikkia meidän havaintoaineistoja, kaikkia meidän muistoja nimenomaan ennakointiin. Ja sen takia pitää ymmärtää, että tämän ajan isot haasteet on nimenomaan siinä, että miten ennakoitava meidän ympäristö on, ei meidän seniorien näkökulmasta, vaan nimenomaan nuorten ikäluokkien näkökulmasta, jos puhutaan niin kuin varhaiskasvatuksesta, koulusta ja opiskelusta, niin siellä kilometriä ei ole takana ja silloin ennakoinnin näkymät on tietysti tässä huolestuttavia, koska voin tietysti sanoa ihan kategorisesti, että riippumatta puoluekoalitioiden luonteesta ja määrästä, niin me ei olla pystytty Suomessa asettamaan tavoitetta siihen, että miltä Suomi näyttää murrosvuosikymmenien jälkeen. Eli minkälaista Suomea me ollaan rakentamassa, mitä me ollaan tavoittelemassa. Nyt on aika lailla niin nuorten ikäluokkien näkökulmasta selvää, että me vaan ikään kuin koitetaan fiksata vanhaa ja koitetaan saada tämä jättimäinen velka jotenkin kuriin ja se näyttää niin kuin siinä onnistuminen huonolta. Meillä ei ole siis sellaista tavoitetta, jossa näkyy, että minkälaisen Suomen kanssa me ollaan tässä mielessä tekemisissä ja mistä ne omat osatavoitteet voisi löytyä, mistä löytyy ne ammatit, mistä löytyy ne ylipäätään sellaiset elämäntavalliset kiintopisteet, joita kohti ennen on pystynyt aika helposti menemään, koska ne on ollut hyvinkin näkyvissä. Sen takia ajatus siitä, että onko Suomella tai onko eri kaupungeilla tai onko eri kouluyhteisöillä tavoitteita ja äänenlausuttua tavoiteasetantaa
on itse asiassa iso liikuntamotiivi myöskin, koska liikunnallinen motivaatio lähtee siitä, että me halutaan pitkän ajan suorituskykyä, ja nyt jos se oma katsantokanta on tosi lyhyt, niin silloin oma vaikutuksensa siihen, että valitaanko ylipäätään semmoista pitkän ajan investointia itseen vai ei. Yleisesti ottaen niin meidän pitää pystyä tunnistamaan, että kun me kaivataan useasti ääneen tässä resilienssiä, ja toki tarvitaan sitä, niin resilienssi tarvitsee aina niin kuin lähtökohdakseen optimismia, ja se optimismin logiikka on siinä, että jos nyt on vaikeaa, niin tämä ei kestä ikuisesti, eli niin kuin jossain vaiheessa helpottaa ja meillä on parempia aikoja edessä. Ja jos näin ajatellaan, ja kun näin pitäisikin ajatella koko ajan, niin Suomessa ei ole mitään syytä ajatella toisin, niin optimismi tarvitsee tulevaisuususkoa, ja tulevaisuususko taas luonteeltaan tarvitsee tulevaisuusymmärrystä. Sen takia meidän on jollakin tavalla ajateltava ylipäätään niin kuin ennakoinnin määrä ja laatu eri tavalla, jotta siis koko koulun ikään kuin ja koko oppimisen kurssi paranee, siis sen takia, että se rakenteellisesti mahdollistaa sen motivaation syntymisen, mutta nämä 3 asiaa on täsmälleen toisiinsa kytkeytyviä, ja sen takia niin kuin tulevaisuuden tutkimuksen tehtävä on luoda niitä asioita, jotka nimenomaan tulevaisuususkoa kasvattaa. Ja se peruskysymys nyt ajassa, jossa meillä on elokuussa 2025 ensimmäisen kerran Suomessa yli 1 miljoona yli 70-vuotiaista, niin me aika helposti käännetään nyt katsetta niin kuin nimenomaan senioriteettiin ja senioriteetin valtavaan kustannuskuormaan. Sen takia on todella tärkeää ymmärtää, meidän täytyy tarkasti miettiä sitä, että mitä me tehdään nuorten ikäluokkien kanssa ja nuorten ikäluokkien hyväksi. Ja liian useat asiat saattaa nyt olla itsestäänselviä siksi, että aikuisemmat ikäluokat niin ajattelee. Liikkuvan toiminnan tiekartan näkökulmasta meillä on 5 sellaista aluetta, jossa meillä varmasti on ainakin interventiotarve, ja me niitä selvimpiä interventioita ollaan tuossa koetettu hahmottaa, että minkälaisia ne todennäköisesti on. Ensimmäinen varhaiskasvatuksessa, jossa ehkä sellainen pysäyttävä esimerkki oli se, että tuolla keskisessä Suomessa, jonne oli tullut paljon ukrainalaisia lapsia, ja sitten myöskin ukrainalaisia varhaiskasvatuksen ammattilaisia, oli jo niin kuin pari vuotta sitten sellainen tilanne, että melkein kaikki ukrainalaislapset ajautui tässä meidän järjestelmässä jollakin tavalla tilaan, jossa koetettiin saada lapsille diagnoosi, eli ADHD tai ADD, mutta jokin semmoiseen rauhattomuuteen, poikkeukselliseen rauhattomuuteen viittaava diagnoosi. Ja tämä johti keskusteluun siellä siitä, että mikä tämä lähtökohta niin kuin varhaisessa liikkumisessa on. Ukrainalaisten ammattilaisten, varhaiskasvatuksen ammattilaisten mielestä ukrainalaislapsissa lapsien käyttäytymisessä ei ole mitään poikkeuksellista. Se on railakasta, se on reipasta, se on monessa paikassa ronskias, mutta se on kovan liikkeen ja semmoisen tavallaan niin kuin ajattelun tulosta, josta maailmasta koitetaan ymmärtää, että miten tämä ympäristö siis toimii, miten maailmaa pitää käyttää. Ja tässä mielessä aika paljastavaa se, että miten, kun heiltä sitten sitä kysyy, niin he totesivat, että he ei oikein ymmärrä, että miten Suomessa niin kuin ikään kuin lapsista tunnutaan kasvattavan aika varhain aika semmoisia huolta tuottamattomia, huomaamattomia ja tavallaan ikään kuin vaatimattomia ja jollakin tavalla niin kuin ikään kuin helposti niin kuin hallittavia. Ja tämä keskustelu on varmaan sellainen, mitä meidän täytyy ruveta käymään niin kuin, ja koettaa ymmärtää, että missä meidän normaalin määritykset mahtaa liikkua. Tipping point-kokemukset lähtee siitä, että meillä on perusteltua näyttöä siitä, että meillä on erityyppisiä kehityskulkuja, joissa sitten tapahtuu tämmöisiä käänteitä, eli tipping point-tapahtumia, jotka toisaalta johtaa meidät niin kuin huonoille teille, mutta myöskin hyville teille. Ja yhteiskuntana ollaan kiinnostuttu aika lailla niistä huonoista teistä, totta kai, ja niiden ehkäisemisestä, mutta tänään katsotaan, että mitä ne tipping point-kokemukset, jotka johdattaa vahvempaan liikkumiseen, vahvempaan yhteisöllisyyteen, niin kuin luonteeltaan on. Itse luodut rakenteet, kohta 3, niin on hyvä jotenkin tiedostaa, että tässä on yksinkertaisesti kysymys siitä, että me eletään semmoisessa Suomessa ja yhteiskunnassa, jossa esimerkiksi 15-vuotias nuori, 14-vuotias nuori, 13-vuotias nuori ei omista ympäristöstään yhtään mitään.
Eli kaikki omistus on joko tavallaan julkista ja sitä kautta se on niin kuin hallinnointi mielessä vaikkapa koulujen, niin kuin rehtoreiden ja opettajien omaisuutta tai sitten vanhempien omaisuutta, mutta nuoret itse eivät tuollakaan iällä niin kuin osallistu niin kuin tätä kautta eikä koe niin kuin ikään kuin omistusta. Ja silloin esimerkiksi sellaiset kysymykset, jossa ulkoiluvälinevarastot ja ulkoiluvälineet itsessään saattaisi olla aina jotain sellaista, joita annetaan tietyn luokka-asteen hoidettavaksi, jossa se ikään kuin vuokraustoiminta ja niiden laitteiden ja varusteiden omistaminen niin kuin käytännössä tarkoittaa sitä, että niihin suhtautuminen, niiden ylläpitäminen, niiden käyttäminen todennäköisesti muuttuu. Niissä kokeiluissa, mistä mä tiedän, niin tulokset on erittäin hyviä. Datatuettu, siis tekoälytuettu personal trainer, jossa niin kuin lähtökohta on se, että nyt me ollaan niin kuin todennäköisesti 3 vuoden aikaikkunassa, jossa meidän ympäristön niin kuin AI-agenttien käyttö kasvaa räjähdysmäisesti, jossa siis pitää pystyä näkemään, että se ihmisen ja koneen yhteistyö nyt vaan pysyvästi muuttuu. Ja silloin täytyy osata kysyä se, että mitä meillä pitäisi olla, mutta ei vielä ole. Ja katsotaan pikkusen tarkemmin myöskin sitä, että millä lailla, kun laitteet yleisesti ottaen kerää meidän niin kuin tekemisistä todella paljon tietoa, niin miten se mahdollinen AI personal trainer voisi olla itse asiassa jokaisen nuoren apuna jo niin kuin nuoresta pitäen, jos sitä halutaan. Yhteisömallien kehitys ylipäätään niin tarkoittaa sitä, että me ollaan joka tapauksessa ihmiskuntana kokonaisuudessaan siinä tilanteessa, että meidän pitää ottaa kantaa siihen, että mitä me ajatellaan sosiaalisen median käytöstä ja sen käyttötavoista, intensiteetistä ja tavallaan suhteesta ylipäätään meidän yhteisöllisyyteen. Nyt jos katsoo niin kuin tämmöisen keski-ikäisen käyttöä, siis somekäyttöä, niin meidän niin kuin scrollausmäärät on aika hurjia, jossa yhteenlasketusti tai siis normaalilla elinkaarella, niin me saatetaan olla länsimaissa jopa 20 vuotta niin kuin puhtaasti scrollaamassa edestakaisin meidän puhelinta, jos ne kaikki niin kuin tuntimäärät lasketaan yhteen. Jos ajatellaan, että mikä se AI personal trainerin näkökulma on, niin tietysti niin nyt ei tarvitse enää tavallaan niin kuin katsoa tulevaisuuteen kovin kauas ymmärtääkseen, että meillä on esimerkiksi tällä hetkellä nämä kuvassa oleva LoRa, joka siis muotoutuu niin kuin tavallaan niin kuin toivotaan, niin yksittäisen käyttäjän englannin opettajaksi, jossa tämmöinen interaktiivisuus ja siis semmoisen henkilökohtaisen valmennussuhteen luominen, jossa jälleen kerran kertyvä data jatkuvasti opettaa sitä tekoälypohjaista järjestelmää siihen, että miten yksilö oppii, niin on aika niin kuin helppoa sit lopulta nähdä, että minkä näköinen personal trainer meillä saattaisi olla niin kuin ratkaisuna. Ja tämä on siis sellainen kysymys, että nyt todennäköisesti liikunnallisia personal trainereita tulee jossain vaiheessa, mutta kysymys kuuluu, että pitäisikö se olla nimenomaan niin kuin nuorten ikäluokkien osalta jollakin tavalla niin kuin tiukemmin ohjattua ja se sisällöllinen rakenne sellainen, että se on varmasti niin kuin kaikin puolin terve eikä pyri addiktoimaan. Tämä positiivinen tipping point-ajatus on siis lähtenyt siitä, että kun olin joskus projektissa mukana, jossa koitettiin ymmärtää, että ikään kuin huonoille teille joutuvan nuoren elämässä näyttää olevan tämmöinen tipping point-kohta, jossa sitten tehdään jokin rikos, josta sitten seuraa jo selkeästi kovemman luokan rangaistus. Ja sitten kysyin sitä itseltäni ja tutkijakollegoilta, että toimiiko tuo tipping point-ajatus myöskin toiseen suuntaan. Eli tavallaan niin kuin syntyykö semmoisia niin kuin käänteentekeviä kokemuksia, joiden jälkeen se oma yhteisöllisyys ja liikunnallisuus on pysyvästi eri tasolla ja sellaisia on käytännössä niin kuin, löydetty jo 4 tai 5, riippuen vähän siitä, miten noita sitten laskee. Mutta pelipaitakokemus on ensimmäinen näistä ja selvästi liikuntaan liittyvä. Siis silloin kun meillä on nuori, joka jossain vaiheessa peruskouluikäisyyttänsä pääsee tilanteeseen, jossa hänellä on pelipaita, samanlainen kuin kaikilla muillakin joukkueeseen kuuluvilla, jossa on yhteinen tunnus, jossa sitten on selässä
pelinumero ja myöskin oma nimi, niin tämä pelipäätäkokemus näyttää olevan niin kuin varsin käänteentekevä siinä mielessä, että sellainen nuori, joka on ollut joukkueessa ja tällä tavalla niin kuin kokee tämmöisen syvän yhteisyyden myöskin niiden fyysisten tunnusmerkkien kautta, ei koe, tai siis ei löydä semmoista polkua, jossa hän kokisi olevansa niin kuin ryhmään sopeutumaton tai jotenkin niin kuin yksinäisyyteen tuomittu, vaan kokee sen jälkeen, että pelipäätäkokemuksen jälkeen, että hän on joukkuetyyppi ja nyt jos hänellä ei ole joukkuetta, niin pitää vaan hakea se seuraava joukkue. Ja tämän kaltainen yhteisöllisyys, ikään kuin porras, on jotain, josta meidän pitäisi ruveta miettimään sitä, että pitäisikö tämän kuulua kaikkien lasten elämään. Ja jos ei se kuulu tällä hetkellä esimerkiksi niin kuin vaikkapa oopperan tai tieteen tai siis taiteen niin kuin näkökulmasta, niin pitäisi perustellusti pystyä vastaamaan, että miksi me ajatellaan, että noiden asioiden harrastaminen ei ole joukkuekokemuksen arvoinen, että miksi siellä ikään kuin tuomitaan tämmöiselle soolotielle. Huolenpitokokemus on yksinkertaisuudessaan kysymystä siitä, että sellainen varhaisteini-ikäinen lapsi, tai peruskouluikäinen lapsi, joka saa hoidettavakseen toki vanhempien niin kuin seurannan alla pienen kotieläimen ja ymmärtää syvästi, että hänen pitää huolehtia sen pienen kotieläimen ruoasta, juomasta ja puhtaudesta. Ja jos näin ei tapahdu, niin silloin sillä saattaa olla jonkun fataaleita seurausvaikutuksia. Niin tämän tapainen huolenpitokokemus ja tavallaan sen pienen lemmikkieläimen niin kuin täydellinen riippuvuus itsestä muuttaa sitä omaa kokemusta. Ja silloin niin kuin meistä jokainen siirtyy kuluttajasta tuottajaksi. Silloin me tuotetaan huolenpitoa. Ja tämän tapainen kokemus on siis jotain, jossa sitten hyvin selkeästi pystyy näkemään niitä liikuntavaihtoehtoja myöskin. Et siinä missä pelipäätäkokemuksen pitäisi olla jotain sellaista, että kaikkien koululaisten pitäisi pystyä jossain vaiheessa niin kuin kantamaan sitä oman koulun tunnusta ja nimeä ja tavallaan niin kuin kokea, että hän nyt edustaa sitä, että se on niin kuin tässä mielessä sen fyysisen paidan kautta tullut se selkeästi kokemus siihen, että niin kuin ei edusta nyt vaikkapa Jalavapuiston koulua, niin huolenpitokokemus on sitten jotain sellaista, jossa selvästi niin kuin syntyy se tilanne, jossa sitten myöhemmin, kun perheeseen tulee ensimmäinen lapsi tai tulee vastaavia huolenpitotarpeita, niin silloin se huolenpitovalmius on alkanut kehittymään hyvin paljon niin kuin niin kuin aikaisemmin ja silloin siihen ollaan sitten valmiita, kun se hetki koittaa. Organisoijakokemus on tärkeä kokemus sen takia, että me pääsääntöisesti kasvamme niin kuin tapahtumien kuluttajiksi, mutta emme niiden tapahtumien järjestäjäksi. Ja jos meillä on halu ja kyky järjestää muille tapahtumia, niin silloin tyypillisesti kouluikäisessä ympäristössä on ajateltavissa, että esimerkiksi yläkoululaiset järjestää alakoululaisten liikuntatapahtumia tai liikuntaharrastus jopa säännöllisiä vuoroja, jos siihen on mahdollisuus. Yhdessä luontikokemuksen lähtökohtainen ymmärrys on se, että suomalainen tapa tehdä yhdessä työtä yleensä tarkoittaa sitä, että me emme tee oikeasti yhdessä tuottamista, vaan kaikki projektit palastellaan niin kuin jäsenten mukaan, että jos 3 henkeä tekee projektityötä, niin silloin se jaetaan se projekti kolmeen osaan, tehdään soolotyönä kaikki ja tullaan leikkaa liimaa periaatteella tekemään jotain yhdessä. Ja nyt se keskeinen kysymys on koko ajan se, että tämä yhdessä luominen ja yhdessä tässä myös kokeminen on jotain sellaista, jossa me tehdään todella isoja päätöksiä nyt Suomen tulevaisuuden kannalta myöskin. Eli täytyy pystyä näkemään, että silloin kun 3 ihmistä tekee töitä jollain muulla kuin konemaisella tavalla, niin silloin me otetaan kiinni toistemme sanomisista ja kehitetään sitä, ja se yhdessä luominen synnyttää tilanteen, jossa 1+1+1 ei ole enää 3, vaan se on 7 tai 18 tai se on 28 tai se on 2000, niin kuin se on ollut muutamien pelifirmojen kohdalla. Jos sitten ajatellaan, että me käydään keskustelua koko ajan kuitenkin myöskin kilpaurheilusta ja siitä, että tuleeko niin kuin ikään kuin liikunnan rakenteet sitä kautta, että niiden pitäisi palvella kuitenkin kilpaurheilua, että rakennetaanko ne lineaariseksi niin, että jollakin tavalla niin kuin se ikään kuin maajoukkueeseen pääsy on siellä toisessa päässä niin kuin selkeästi nähtävissä jo alusta saakka. Niin nyt tuoreet tutkimukset kuitenkin osoittaa, että silloin kun meidän urheilijat tai meidän siis
meidän nuoret on tähtiä teininä joukkueissaan, niin sitten kuitenkin kun ollaan aikuisiällä, niin suurin osa urheilun tähdistä tuleekin jostain muualta. Ja tämän pitäisi nyt viimeistään herättää se syvä keskustelu ja ymmärrys siitä, että jos 90 kilpaurheilun aikuistähdestä ei harjoittele teininä tavoitteellisesti, niin silloin pitää pystyä jo ihan kilpaurheilunkin näkökulmasta järjestämään niin kuin elämää niin, että liikuntayhteisöt on itsessään niin kuin eläviä, vahvoja ja ne on niin kuin tavallaan sitä niin kuin sosiaalisuuden perustaa, että ne ei ole liikuntatunteja, vaan siis, että se on sitä, että se on niin kuin, ikään kuin koulun ja varhaiskasvatuksen ympäristö on niin kuin jatkuvaa liikkumista samoin opiskelussa. Ja sen takia niin leveys on niin kuin todella perusteltua ja tämän voi sanoa yhtä hyvin ikään kuin tässä mielessä niin kuin tällaisena niin kuin yleisesti niin kuin liikunnallisen elämäntyylin näkökulmasta ja maajoukkueen valmentajana. Leveys on perusteltua. Se, mitä tästä ajasta pitää ymmärtää, niin meillä on muutama sellainen niin kuin selkeä kehityssuunta, jotka pitää ymmärtää tämmöisenä kokonaisina, ei ehkä niinkään trendeinä, vaan siis sellaisina niin kuin tavallaan niin kuin tektonisina niin kuin liikkeinä, jossa niin kuin se ikään kuin mannerlaatta liikkuu niin kuin siellä kaiken alla toiseen asentoon. Dopamiinikulttuuri, joka tavallaan niin kuin on johtanut meidät jo siihen, että siis käytännössä niin kuin meidän 6 dopamiinireseptoria niin kuin ne hakkaa punaisella jo käytännössä heti niin kuin jo aamiaispöydässä, niin on jotain, jota ihmiskunta ei tule kestämään, niin silloin on pakko tehdä jotakin. Mutta silloin pitää ymmärtää sen dopamiinikulttuurin lähtökohtia, ja yksi niistä on se, mitä tässä kuvassa koitetaan hahmottaa. Eli se, miten me ollaan kohtuullisen hitaista niin kuin perinteistä niin kuin lähdetty liikkeelle ja ryhdytty ponnistamaan kohti kehitystä, niin se kehitys aina näyttäytyy nopealta. On se sitten sitä, että me pelataan itse kentällä jotakin lajia, me katsotaan sitä ja lopulta me sitten tehdään aika nopeasti tällaisia fantasiajoukkueita tai tehdään uhkapeliä niistä samoista lajeista. Me ollaan hitaasta sanomalehdestä siirrytty multimediaan ja sieltä hyvin selkeästi tämmöiseen klikkipohjaiseen kulttuuriin. Televisiosarjat, pitkät sarjat, niitä ei enää voi pyörittää niin kuin jaksoa viikossa, vaan pitää saada kerralla. Ja niitä myöskin kulutetaan kerralla loppuun. Ja lopulta sitten niin kuin tämän ajan niin kuin se versio on reelsit ja nuo shortsit, jotka on sitten niin kuin ikään kuin ajan selkeitä symboleita. Albumeista ollaan menty sitten kohti yksittäisiä musiikkivideoita ja tavallaan niin kuin yksittäisiä kappaleita. Mutta tämän hetken piirre on se, että niin kuin TikTok tavallaan niin kuin tuosta tarjoamasta, niin ne nuoret ei enää edes pysty tunnistamaan ja halua poistua siitä virrasta tunnistaakseen oman suosikki niin kuin artistinsa, joten niin kuin koko se kiinnittyminen artistilta ja kiinnittyminen ylipäätään minnekään muualle kuin sosiaalisen mediaan on nyt sitten sillä lailla muutoksessa, että myöskin meidän niin kuin liikunta-ihmisten pitäisi tuosta jotain ymmärtää. Kuvat on joka tapauksessa scrollattavaksi ja lyhyet tekstit toimii ja tavallaan tässä myös koko ajan lyhyempään ilmaisuun ollaan menossa. Jos nyt siis mietitään, että mikä tämä yhdistävä tekijä on se, niin joka ikinen näistä alueista johdattaa meitä nopeampaan, kiivastempaisempaan elämään. Ja mitä selkeämmin niin kuin koko ajan meidän semmoinen niin kuin arkisen rytmin volatiliteetti, eli vaihtuvuus, se, että meillä olisi tavallaan niin kuin laaksoja ja kukkuloita, eli hitaampia hetkiä ja tavallaan niin kuin aivoille rauhoittumisen hetkiä, niin näitä juuri ei ole, kun juuri näitä täytetään nyt kiivasti. Ja tämä on itse asiassa joka tapauksessa ongelmallista, eli tämän nopeuden kasvu on jotain sellaista, mihin kuitenkaan meidän oma hermojärjestelmä tai aivot tai meidän reseptorijärjestelmä ei ole mitenkään sopeutunut. Sen takia pitää miettiä, että missä tehdään hidastuksia, missä tehdään niitä toisenlaisia laaksokukkula-rakenteita. Sitten sellainen selvä piirre on myöskin tässä ajassa se toinen sellainen niin kuin iso suuntaus on se, että jos katsoo meidän innovaatiotoimintaa, niin niissä on selkeästi yhteisenä nimittäjänä se, että valtava määrä innovaatioita, varsinkin applikaatiopuolella, tähtää siihen,
että jollakin tavalla matching, eli semmoinen niin kuin ikään kuin ihmisten ja toisten ihmisten tai ihmisten ja palveluiden kohtaanto paranee selkeästi. Ja kun tämä kohtaanto paranee, niin se tarkoittaa sitä, että me syödään, siis tilataan ruokaa mieluummin Woltilla kotiin ja syödään niin kuin mieluistamme ruokaa just oikeaan aikaan, mutta me ei mennä sinne ravintolaan, missä me niin kuin oltaisiin sattumalta kohdattu vaikkapa meidän lapsuuden aikainen luokkakaveri. Me tilataan tuotteet kotiin ja sovitetaan niitä siellä, palautetaan sopimattomat. Ei mennä sinne kauppaan eikä tavata vahingossa naapuria siellä. Eli tavallaan meillä on paljon siis niitä semmoisia yleisesti ottaen privatisoitumisen käytäntöjä, joiden määrä kasvaa. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että sellainen sattumavarainen kohtaaminen ja kohtaamisen myötä syntynyt niin kuin sellainen kevyt yhteisöllisyys, se koko ajan vähenee. Sen takia meidän ajassa on välttämätöntä aikuisten ymmärtää, että meidän tehtävä on luoda tässä ajassa nimenomaan uusia niin kuin yhteisöllisiä motiiveita kohtaamiseen, uusia yhteisöllisiä liikuntamotiiveja. Meidän täytyy pystyä luomaan niitä formaatteja, meidän täytyy luoda niitä kohtaamiseen foorumeita. Meidän tehtävänä on luoda niitä uusia tapoja, kun vanhat poistuu. Et jos nyt ajatellaan, että mitä me ei yleensä huomata, niin me ei huomata vaikkapa nyt sitä, että jos mennään 1940, 50, 60-luvuille, 70-luvullekin vielä, niin silloin yleensä jokaisella nuorella oli tanssitaito, koska tanssiminen oli se paikka kohdata vastakkaisen tai saman sukupuolen edustajia. Ja silloin on niin kuin tärkeää huomata, että meitä siis häviää jotain pois, meitä häviää jotain hyvin selkeästi liikunnallista ilman, että kukaan meistä niin kuin noteeraa sitä merkittävästi. Ja nyt tässä ajassa näin tulee käymään niin kuin huomattavassa mittakaavassa, ja sen takia meidän täytyy luoda tietoisesti niitä uusia käytänteitä. Ja nyt se miten koko ajan tällainen meemiteollisuus näyttää myöskin muuttavan tätä meidän vuorovaikutusta, niin koko ajan meillä on niin kuin selkeämmin tavallaan fraasien vaihtoa, jossa se varsinainen kohtaaminen jää varsin ohueksi. Eli mitä enemmän meillä on niin kuin ikään kuin semmoista meemituotantoa, joka on korvannut sen television Pirkka-Pekka Peteliukset ja ne sutkasut, niin sitä selkeämmin se meemiteollisuus siirtyy osaksi kommunikaatiota, ja silloin varsinaista kohtaamista ei välttämättä toteudu ollenkaan. Joten kun me mietitään ylipäätään sitä, että mitä me halutaan, että tapahtuu urheilukentillä, mitä tapahtuu liikuntaympäristössä, mitä tapahtuu yhteisöissä, niin meidän pitäisi pystyä luomaan uudestaan niitä tavoitteita, että me tullaan niin kuin mukaan tähän yhteisöön, niin me ei niinkään tulla sinne ikään kuin seuraajaksi, me ei tulla sinne yleisöksi, me ei tulla niin kuin yhdeksi tuossa pallosta, niin kuin tässä pallokolmiossa ja toivotaan, että yhtään valkoista palloa ei nyt vaan osuisi tähän, vaan kun nimenomaan sitä, että jokaisessa tapahtumassa niin me itse asiassa toivotaan sitä, että me saadaan olla tuo valkoinen pallo, tai jos ei, niin silloin joku valkoinen pallo laittaa meidän ajattelua ja tekemistä liikkeelle. Se, että meillä on niin kuin yhteisö, joka tavallaan, niin kuin, no vaikkapa, jos mietitään niin kuin johtoryhmiä, niin silloin kun siellä johtoryhmässä on niin kuin 4 henkilöä, jotka on aina samaa mieltä keskenään, niin mä aina niin kuin normaalisti kysyn, että jos te olette aina samaa mieltä, niin eikö 3 teistä voisi tavallaan poistua? Siis lähtökohtaisesti, mitä me halutaan, niin me ei varmaan niin kuin tässä ajassa enää haluta yhdenmukaisuuteen niin kuin pohjautuvaa hiljaisuutta, vaan me halutaan sitä, että me pystytään vaikuttamaan toisimme positiivisesti. Sen takia, kun siis mennään tarpeeksi pitkälle, niin me aletaan kyllä ymmärtämään, että kun kaikessa oppimisessa, niin meidän tavallaan niin kuin semmoinen perusharha on mun mielestä ollut se, että kyllä me mennään kohti itse ohjautuvaa yhteiskuntaa, se on niin kuin täysin selvää, koko ajan meidän kyvykkyydet kasvaa, mutta me emme mene, niin kuin meidän ei koulussa pitäisi mennä kohti itse ohjautuvaa oppimista, jos se tarkoittaa sitä, että se tarkoittaa niin kuin fyysisten oppimistapahtumien ja tilanteiden, vuorovaikutustilanteiden poistumista. Peilisolut ei toimi Teamsissa. Peilisolut ei toimi myöskään silloin, kun me tehdään koneen kanssa jotain. Ja sen takia me tarvitaan siihen oppimiseen koko ajan ihmiskontaktia. Me siis syvästi opitaan toisiltamme ja ne tavat, joilla niin kuin me aidosti tarvittaisiin niin kuin sellaiset niin kuin ihmisoppimisen niin kuin peruslinjat, joita täydennetään sitten niillä tavallaan teknisillä moduuleilla, jotka sitten niin kuin tavallaan tasoittaa osaamisongelmia tai poistaa vajeita, niin se on se niin kuin rakenne. Kun me ollaan muutaman vuoden kuljettu 2030-lukua, niin saattaa olla niin, että jopa puolet meistä on
luopunut somen käytöstä kokonaan, ja syy on se, että niin kuin tämä tie ei ole vaan tuonut sitä, mitä me ollaan haluttu. Me ollaan sen takia hahmoteltu tässä sitä tulevaisuuden rakennetta, että missä me tarvitaan sitä kasvokkaista kohtaamista, ja niitä on todennäköisesti niitä foorumeita 3, ja jos mietitään tasapainoista elämää, niin me todennäköisesti tarvitaan 3 eri foorumia ja 3 eri ikään kuin yhteisöä. Ensimmäinen on sivistysärsykeyhteisö, ja termi tarkoittaa sitä, että kaikki oppimiseen tai työntekoon, ikään kuin työn tyyppiseen arvontuottamiseen, se on oma yhteisönsä, ja tämä on tietysti meille keskeinen suomalaisille. Viihdeärsykeyhteisö on se yhteisön kanssa käydään vaikka konserteissa, teattereissa käydään juhlimassa, vietetään aikaa, käydään rannassa, käydään tapahtumissa, mitä nyt ikinä. Liikuntaärsykeyhteisö on se yhteisö, jonka kanssa me opitaan niin kuin kasvokkaiseen liikuntakohtaamiseen, niin kuin joka viikkoiseen jatkuvaan jollakin tavalla semmoiseen pysyvään olotilaan, että se liikunta ei olisi niin kuin kerran viikossa ohjattua, tai siis se ei ole tavallaan jokin semmoinen suoritus, vaan se on itse asiassa jollakin tavalla se liikunnallisen yhteisöajattelun perusta. Ja silloin kun siis Suomessa on ollut tehokkuusajatus vallalla ja monella, ne on niin kuin yksi ja sama yhteisö, mutta mä luulen, että se semmoinen pidemmän ajan viisaus on se, että kun työpaikat eivät ole pysyviä, eikä varsinkaan tässä ajassa, niin noiden 3 fyysisen kasvokkaisen yhteisön pitäisi olla eri yhteisöjä, ja siihen todennäköisesti meidän kannattaisi lapsia myöskin kasvattaa. Sitten muutama sana yhteisyydestä, koska yhteisyys on niin kuin enemmän uhattuna kuin mitä me nyt ymmärretään. Ja oikeastaan niin kuin se, mistä mä en osaa sanoa vielä ihan niin kuin kaikesta niin kuin ikään kuin varmasti sitä niin kuin lopputilannetta tai analyysiä ei ole siis valmis, on se, että selvästi miesten ja naisten välinen ero, silloin niin kuin, tämä on niin kuin syvästi tällainen yhteiskunnallinen aika monipuolinen vaikutus. Ja nyt kun tätä katsoo, niin meillä on siis tällainen tilanne, jossa nuorten naisten tavallaan liikkuminen kartoilla on huomattavasti paljon voimakkaampaa kuin nuorten miesten liikkuminen. Ja liberaali-konservatiivi-aksilla nimenomaan niin kuin naisten liikkuminen on siis voimakasta. Ja nyt keskeistä ei ole miettiä sitä, että mikä on niin kuin tavallaan oikein tai väärin tai mikä on hyvä tai huono. Keskeistä on tässä kohtaa huomata, että nimenomaan niin kuin naisten ja miesten väliset erot alkaa kasvaa tosi voimakkaasti. Ja silloin liikuntayhteisön mielessä voisi olla perusteltua kysyä, että voidaanko me rakentaa tyttöjen ja poikien välillä yhteisyyttä tavalla, joka jollakin tavalla vaikuttaisi tähän kehitykseen myönteisesti. Ja tämä ei ole mitenkään yhden alueen tavallaan niin kuin tulos, vaan samanlaisia tuloksia tulee niin Yhdysvalloista, Etelä-Koreasta, Saksasta kuin Isosta Britanniasta. Ja nuo erot näyttää olevan siis, ottamatta nyt kantaa siis siihen niin kuin arvopohjaisesti, niin näyttää kuitenkin syntyvän nimenomaan sosiaalisesta mediasta ja sosiaalisen median tuella ja vaikutuksesta. Eli jollakin tavalla jälleen kerran me ollaan sellaisten asioiden kanssa tekemisissä, jos me ei täysin olla ymmärretty, että mikä liikkuu siellä pohjalla. Myöskin niin kuin se, miten me siedämme erilaista ajattelua, niin tavallaan mitä kauempana tuossa kuvassa ollaan orikosta, sitä halukkaammin me ollaan kuuntelemaan erilaisia mielipiteitä, ja tässä tapahtuu myöskin jotain sellaista, jonka pitäisi niin kuin soittaa kyllä hälytyskelloja, ja ihan varmasti on tapoja, joilla me voidaan rakentaa yhteisyyttä, mutta saattaa hyvinkin olla just niin, että meillä ei ole tavallaan tässä mielessä niin kuin liikuntamielessä suoraan sellaisia tavallaan niin kuin yhdistämistä tai niin kuin yhteenrakentamispyrkimyksiä, joissa kuitenkin sitten taas liikuntayhteisö voi olla erittäin hyvä niin kuin foorumi sen yhteisöiden rakentamisessa tai vahvistamisessa. Se, mitä me tiedetään koheesiosta ylipäätään, niin meillä tietysti monesti Suomessa puhutaan yhteisöllisyydestä. Se on korulause, jota itse oikeastaan niin koetan jo välttää, mutta niin puhutaan niin kuin just siitä, että miten me jotenkin löydetään toisemme, mutta toisaalta niin kuin me suomalaisina tiedetään varsin hyvin, että niin kuin tällainen tehtäväkoheesio on nimenomaan se, mitä me halutaan tehdä, ja suomalaisittain halutaan tulla yhteen. Tuntuu aika luonnottomalta aikuisten kesken vaan niin kuin soittaa toiselle ja kysyä, että tuutteko te meidän luokse. Mutta sen sijaan niin tuntuu tosi luontevalta kysyä, että tuutteko te nyt meille niin kuin grillaamaan tai tuutteko te meille katsomaan niin kuin jääkiekon loppuottelua tai olympialaisia tai jotain muuta sellaista. Eli aika luontevaa tunnistaa se yhteisöllisyyden tehtävä vaatimus, ja silloin voi just ruveta miettimään sitä, että onko meillä tehtäviä nimenomaan pojille ja tytöille erikseen, vai onko meillä siis vai
onko meillä mahdollisuutta rakentaa jotain semmoista yhteisömallia, jota nyt ei sitten ole aikaisemmin ollut käytössä. Me tullaan tarvitsemaan kipeästi sillottajia. Sillottajat on niitä henkilöitä, jotka silloin kun huoneessa on 10 ventovierasta jostain sattuman syystä ja sitten syvä hiljaisuus vallitsee, niin sillottajat on niitä, jotka aloittaa sen ensimmäisen keskustelun. Eli on aika ilmeistä, että me tarvitaan niin kuin niitä sosiaalisia taitoja, jossa vuorovaikutustaidossa nimenomaan se aloitteen tekeminen, tunnustelu ja sellainen sillottamispyrkimys ja niin kuin ikään kuin sen empatian suuri välitys on siis niitä kysymyksiä, mitä pitäisi ruveta miettimään. Joten meidän pitäisi ruveta miettimään sitä, että kun me rakennetaan joukkueita, me rakennetaan liikuntayhteisöjä, niin siellä on tietysti niitä vanhan ajan haitallisia käytäntöjäkin vielä, niitäkin löytyy jossain, jossa siis niin kuin luokan parhaat valitsee niin kuin, kahteen joukkueeseen järjestyksessä ja sitten ne viimeiset kärsii sitä suurta häpeää. Se on tietysti selvä, että niitäkin jossain vielä on. Mutta meidän pitäisi ruveta miettimään sitä, että löytyykö tällainen tapaa, jossa vastaavalla tavalla niin me voitaisiin sillottaa ja nostaa toisia, semmoisia, jotka ei ole liikunnallisesti kovin aktiivisia, niin löytää heille niin kuin uusia mielenkiintoisia tulokulmia. Jos ajatellaan meidän ympäristöjä, niin mun suosikki sanontani on, että we shape our buildings, then they shape us. Me siis mietitään jonkun rakennuksen rakentamista 2-3 vuotta, suunnitellaan, rakennetaan se, sen jälkeen se muokkaa meidän omaa ajattelua noin 80 seuraavaa vuotta, riippuen vähän, mikä se elinkaari on. Jos tähän kuvasarjaan en olisi laittanut noita otsikoita, että mitkä on vankiloita ja mitkä on kouluja, niin todennäköisesti kukaan teistä ei osaa sanoa, että kummat on kumpia. Ja tämä on osa ongelmaa. Eli siis meillä on niin kuin siis kun mä olen nimenomaan erikoistunut mentaalivalmennukseen, niin ja mä olen itse asiassa myöskin kiinteistöalan koulutuskeskuksen kouluttajana ollut 13 vuotta, niin meidän rakennustavassa ja meidän tavallaan tavassa lukea niin kuin rakennuksia, kun me ihmisinä liikutaan rakennusten lähelle, on se, että me koitetaan jäsentää niitä niin kuin luontoa. Me koitetaan rakennuksista yleensä ymmärtää, että missä on se juuret, missä on puurunko ja missä on lehdet. Ja varsin suuri osa meidän rakennuksista itse asiassa ei ole luettavissa näin. Ja jos ne ei jäsenny, niin silloin ne muodostaa uhkaa jossakin astemäärässä. Ja silloin semmoinen niin kuin peruskortisolin eritys tietysti lähtee liikkeelle. Eli siis silloin kun meillä on ympäristöjä, jotka rakenteellisesti ei ole meille hyväksi, niin silloin tietysti se, että jos meidän hermosto ei ole niin kuin ikään kuin rauhassa, meistä tuntuu, että me ei ole turvassa, niin meidän pitäisi ruveta kyllä vaan ihan selkeästi niin kuin tunnistamaan näitä ympäristöjä ja korjaamaan niitä. Ja jos nyt jostain voisi aloittaa, niin vaikka tuosta Kokkolan torilta, Kokkola on sinänsä niin kuin mainio kaupunki ja tuolla on vielä hyvät palvelut ja kaupungintalo tuossa ympärillä, mutta mä halusin tällä pikkukärjistyksellä vaan niin kuin osoittaa sen, että jossain pitäisi vaan nostaa käsi pystyyn ja todeta, että tämä ei vaan toimi, että niin kuin tehdäänkö jotain toisin. Ja mäkin olen istunut tuossa, aina kun saan Kokkolassa käydä, niin mä olen monta kertaa istunut tuossa ja katsonut sitä, mitä siellä voisi tehdä ja mitä tuossa voisi olla, mitä sinne pitäisi rakentaa, mutta ne rakenteet, se ei niin kuin riitä, että sinne tulee kojuja ja tavallaan sitä ei ikään kuin peitetään. Se pitäisi niin kuin jotenkin lähteä siitä ajatuksesta, että miten tätä uudistetaan niin, että se olisi aidosti sellainen kutsuva tila, jonne niin kuin kannattaisi tulla. Siis kun olen suunnittelemassa vaikka kauppakeskuksia, niin suuret aukeat on kauppakeskuksissakin niitä, joissa me ihmiset koitetaan niin kuin se avoin tila juosta nopeasti yli ja päästään jonnekin reunalle turvaan ja käännetään ikään kuin katse sinne aukeaan päin. Ja se on sitä, mikä meidän DNA on siis rakennettu. Sen takia niin kuin meidän ympäristöllä on kyllä paljon väliä. Se, mitä me ei juurikaan käsitellä, mutta niin kuin pitäisi kyllä miettiä, on siis se, että me niin kuin tässä ajassa pitää niin kuin ymmärtää, että digitaalisuus tarkoittaa transparenssia, eli läpinäkyvyyttä. Transparenssi voi olla joko taivaallista tai tyranniaa. Taivaallista se on silloin, kun me nähdään kaikkien päätöksentekoprosessien taakse. Me nähdään, miten julkisia varoja käytetään tai vaikka nyt väärin käytetään. Me nähdään niin kuin kaikki sellaiset asiat, joita koitetaan salata ikään kuin väärin perustein. Mutta sitten transparenssityrannia tarkoittaa myöskin sitä, että lokaali rajautuminen, niin se häviää kyllä niin kuin täysin tässä ajassa. Eli meidän teinit ymmärtää jo, ja siis meidän nuoret itse asiassa jo niin kuin varhaiskasvatusiässä ymmärtää todella paljon sitä, että mitä vertailu tarkoittaa, ja sen vertailun
rakenne on sen kaltainen, että se tuottaa meille hyvin julman asteikon. Siinä missä sellainen lokaali rajautuneisuus tuotti aika lempeän asteikon, niin sitten Transparency Tyrannia tekee siis just sitä, että meistä tuntuu, että yrittipä mitä tahansa, niin ei meistä kovin merkittävää niin kuin koskaan tule. Käymättä nyt läpi sen pidemmälle, niin transparenssi on niin kuin yksi niistä kysymyksistä, jotka pitää nostaa tähän keskusteluun niin kuin joka tapauksessa mukaan. Tämä aika ja sotaisuus tietysti sitten transparenssikaudella näkyy totta kai. Meidän täytyy vain ymmärtää, että se jakaantuu yleensä vaikutukseltaan kahteen suuntaan. Se toisaalta luo trendejä, se nostaa itsepuolustusta, taitojen merkitystä, taistelulajien suosiota. Meillä on mahdollisuus tuoda tähän aikaan testejä, joita vaikka puolustusvoimat voisi määrittää, seurat voisi toteuttaa niitä, ja meillä voisi olla tavallaan tässä myös Barrett-testejä, jotka on toisille ratkaisu siihen ehkä ahdistavaan niin kuin ikään kuin maailmantilanteeseen. Toisaalta me tiedetään jo historiasta, esimerkiksi 9.11 tapahtumasta, että sitten toisaalta meillä niin kuin kasvaa vastatrendit, eli mielenrauha irrottautuminen ja tietysti myös tämmöinen eskapistinen käyttäytyminen, mutta se vaan tarkoittaa sitä, että silloin niin kuin irtautuminen täysin voi olla se vastatrendi, joka jälleen kerran synnyttää voimakkaita liikunta-ajatuksia, tarpeita ja toiveita, ja sen takia niin kuin erityyppiset rakenteet niin ikään kuin jako kahteen on se, mitä niin kuin, varhaiskasvatus, koululiikunta ja opiskeluliikunta, mitä sen niin kuin kannattaisi jollakin tavalla niin kuin katsoa ja tavallaan niin kuin ikään kuin jäsentää liikuntaa sitä kautta. Tulevaisuustutkijana aina törmää siihen, että lopulta kun koettaa ymmärtää, että mistä meidän tulevaisuuskuvat tulee, eli mitkä ne lähteet on, ja aika useasti haluttiin me sitä tai ei, niin meidän tulevaisuuskuvat on jostain Blade Runner-maisemasta, jossa ydintuho on jo tapahtunut ja sitten ihmiset taistelee humanoideja vastaan ja syö rottaburgereita ja niin kuin vastaavia. Ja sen takia niin kuin yksi niistä kysymyksistä on siis se, että meillä on itse asiassa niin kuin jo suoraan tarve tässä ajassa luoda tulevaisuustietoa ja tulevaisuuskuvia nuorille, koska nämä science fiction tarjonta on joka tapauksessa olemassa ja sen kuva maailmasta on varsin synkkä. Jos sitä samaa asiaa kysyy futuristilta, niin esimerkiksi tässä kuvassa, jos kysyy taas sitten NASAn astronautilta, että mikä on muuttunut maapallolla vuosien 2000 ja 2020 välillä, niin nimenomaan se, että maapallon pinta on hyvin voimakkaasti vihertynyt. Ja se johtuu ennen kaikkea just siitä, että meillä on valtavasti sellaisia hankkeita, joissa istutetaan puita ja niin kuin tässäkin tapauksessa niin ennätysmäärä, kun 800 000 Intian kansalaista istutti 50 miljoonaa puuta vuorokaudessa, niin olisi aika suotavaa, että tästä jotenkin media meille kertoisi ja niin kuin jakaisi tämän tapaisia niin kuin näkökulmia, mutta näin ei vaan sitten käy. Ja sen takia tässä ajassa on siis paljon sellaista, joka herättää niin kuin suurta toiveikkuutta ja semmoista niin kuin realistista positiivisuutta, josta huomaan kouluissa käydessäni, että ei siellä kyllä niin kuin ole mitään käsitystä tai niin kuin melko synkkää on. Joten opiskelumotivaationkin näkökulmasta tietysti niin kuin olisi niin kuin hyvä nähdä, että meillä on paljon hyviä käänteitä, meillä on siis niin kuin, monennäköisiä kuvia siitä, että miten työelämä kehittyy kuitenkin positiivisesti ja niin kuin ne hetkelliset kuoppakokemukset on varmasti edessä, mutta niiden takana häämöttää semmoinen maisema, jossa meidän nuorten työpaikatkin on. Meillä on paljon semmoisia indikaattoreita, jotka liikkuu positiiviseen suuntaan, jopa niin kuin syntyvyys kasvoi niin, että viime vuonna syntyi 2100 lasta enemmän kuin 2004 ja 2024, ja ne on niin kuin aika hämmästyttävän hyviä, mutta ne ei saa huomiota mediassa juurikaan sen takia, koska huono uutinen ja pelkoa ja ahdistusta herättävä uutinen myy niin paljon paremmin. Se, mihin mä törmään jatkuvasti valmentajana myöskin niin kuin maajoukkuetasoa myöten, on se, että kun me ruvetaan katsomaan niin sitä, että niin kuin, mitä niin kuin täysi-ikäisten ihmisten ikään kuin siinä suorituskyvyn esteenä on lopulta, niin aina törmätään näihin kolmeen kategoriaan niin kuin lopuun. Jos olen vääränlainen, olen keinoton, olen vaarassa. Ja nämä on sen kaltaisia, joissa pitäisi nyt välttämättä niin kuin ymmärtää, että meidän täytyy niin kuin lakata niin kuin luomasta niin traumoja, joita sitten loppuelämä puretaan tästä näkökulmasta. Vielä lopuksi sellainen havainto, että siis kun katsotaan tätä kuvaa, jota monesti näytän koulussa opettajille, niin kyllä tämä niin kuin näkyy se, että
että me monesti katsotaan ihan luontevasti tätä yhtä kaveria ja mietitään, että se pitäisi saada ruotuun. Ja se, mitä meidän pitäisi tästä kuvasta ymmärtää, on se, että siellä on 5 koneen tavalla käyttäytyvää ihmistä, joilla kyllä tulee niin kuin vaikeuksia tässä ajassa. Ne käytännöt, jotka siis estää meitä näkemästä, että kauris on todella kaunis eläin monella tavalla biologian näkökulmasta, taiteellisesti, kulinaarisesti. Meillä on miljoona tapaa nähdä kauris tai peura, mutta sitten kun me katsotaan sitä tapaa käsitellä koulussa vaikkapa kuvaamataidon näkökulmasta, niin tämä on sitten se lopputulos. Ja nyt ystävät, nyt tällainen niin kuin rakkaudella, mutta kohtikäyvästi, tähän ei pysty edes Pohjois-Korea. Nyt koitan niin kuin sanoa aina, että jos me halutaan täsmälleen samanlaisia kauriita, niin kannattaisi käyttää kopiokonetta. Ja tässä ajassa, kun meidän pitäisi jotenkin ymmärtää, että nyt se ihmisen inhimillisyys ja eri tavalla katsominen on just se, mitä meidän pitäisi kasvattaa, niin kaikki semmoiset käytännöt, niin niihin pitää havahtua. Useimmiten tämä on havahtumiskysymys eikä mitään muuta. Näillä ajatuksilla niin mä toivon, että syntyy semmoista niin kuin selvää eteenpäin menoa siinä ajattelussa, että minkä kanssa me ollaan tekemisissä, mihin tämä aika meidät haastaa, mitä me voidaan niin kuin nyt jo kohtuullisella varmuudella sanoa, että mikä ei jotenkin toimi tai mihin pitää ikään kuin, niin kuin lähteä puuttumaan ja sitten millä tavalla näihin tätä puuttumista kannattaa tehdä. Jos haluatte jatkaa keskustelua, niin tervetuloa missä tahansa somekanavassa kaveriksi, jos laitatte siellä kysymyksiä myöhemmin, niin mä mielelläni vastaan niihin silloinkin. Mutta tässä kohdassa niin muistuttelen vaan, että vielä lopuksi, että meidät on kutsuttu tämän murroksen arkkitehdeiksi eikä sen uhreiksi. Kiitos. Kiitoksia Ilkka, ja tässä vaiheessa totean tähän alkuun, että tallenne katkaistaan tässä vaiheessa ja tarkoittaa sitä,